No niin. Mä voisin kertoa tässä nyt sellaisesta aiheesta, mitä mä oon tässä vähän kelannut, joka liittyy vaikuttamiseen ja sitten vaikuttamiseen eri tapoihin. Liittyy myös hypnoosiin ja sitten toisaalta myös tällaiseen liittyy vapaaseen tahtoon ja tälleen, ja menee aika syvälle sitten näissä. Okei, aloitetaan. Mä otan nyt kaksi esimerkkiä, että sovitaan, että on vaikka ihminen ja sitten toinen ihminen. Ja toinen ihminen haluaa, että tuo toinen ihminen rakentaa minulle pyramidi. Ja tuo toinen ihminen ei halua sitä tehdä. Ja on silleen, että enpä rakenna. Ja toi toinen ihminen on sitten, että no vittu, että rakenna, että mä pakotan sut, jos sä et halua. Ja silleen, ja sitten hän pakottaa sitten toisen rakentapyramidin. Mä en tiedä, miten käytännössä menee, mutta raha nyt on aika hyvä ja helppo tapa lahjoa sitten ihmiset tekemään asioita, mitä ne haluaa tehdä, mutta tälle, niin. Sitten toi niinku, että okei, että tämä vaihtoehto, niin mä näkisin, että tämä on niinku raiskaus. Raiskaus, just niinku sama tilanne, kun joku tulee kadulla vastaan ja sanoo, että no, että vittu, että mä otan sut nyt pakolla, niin se niinku on just se on niinku se raiskaus homma siinä. Siinä on se toisen ihmisen tahto sitten, se, että se tehdään toisen ihmisen tahdon vastaisesti asia, niin mä näkisin, että tämä on niinku raiskaamista, että on niinku monen tasosta raiskaamista, että otetaan niinku toisen ihmisen niinku haluja niinku yhtään huomioon. Jossakin tilanteessa niin voi tuntua niinku vähän samanlaiselta, mutta se että kyse ei välttämättä seksuaalisesti, mutta kuitenkin ymmärrät tämän jutun tässä, että tämä on aika heikko tapa vaikuttaa niin kuin ihmisiin, on just se, että jos sä haluat jotain joltain toiselta ihmiseltä, niin sitten että pakotat sen tekemään sen, niin tämä on aika silleen niin kuin aika alhaisen älykkyysosan määrän juttua. Mutta sitten tämä toinen leveli, mikä enemmän liittyy just hypnoosiin ja sitten tähän niin kuin, tätä mä voisin tägää tämän tavan vaikuttaa silleen, sen nimen niinku seduction. Et jos toinen ihminen se saa niinku tai no seductionissa se, että toinen ihminen luultavasti haluaa sitä, mitä sä haluat, niin mutta se on vaan semmoinen, että sä niinku vahvistat sitä silleen, että ehkä tässä ei ole kysymys seductionista, mutta tässä on kyse kuitenkin sellaisesta niinku tavallaan manipulaatiosta, jonka avulla saadaan toinen ihminen haluamaan sitä, mitä sä haluat, että se tuntee, että hän haluaa sitä niin kuin itse, niin silloin se on helpompaa, silleen ei tarvitse pakottaa toista, niin kuin lyödä sillä vitu piiskalla sitä silleen, että se haluaisi sitä, mitä sä haluat, vaan että sä voit vaan niin kuin, vaan että sä voit vaan niin kuin, tiedätkö, se vaan niin kuin, jos sä saat sen haluamaan sitä, mitä sä haluat, niin sitten se homma niin kuin on ihan erilainen. Ihan erilainen. Ja sitten herää se kysymys, että onko tässä nyt sitten kysymys raiskauksesta. Tai niin kuin, onko tämä sama asia, että sä saat toisen ihmisen haluamaan sitä, mitä sä haluat. Niin kuin, että onko silloin kysymys samasta asiasta. Onko tämä silti toisen pakottamista, jos toinen ei välttämättä tajua sitä, mitä sä teet. Ja tässä tulee vapaa tahdon kysymys sitten, että onko mikään, mitä me tehdään, niin tavallaan meidän itsemme haluamaa. Että halutaanko me oikeasti itse yhtään mitään, halutaanko me oikeasti itse tehdä yhtään mitään, vai onko se, että joku toinen on joskus meiltä vaatinut jotain ja me sitten tavallaan palvellaan tätä hänen haluaa, jota jonkun toinen on vaatinut siltä sitten ja hän palvelee sitten sitä ja silleen, että tavallaan onko sitten kysymys loppujen lopuksi niinku että esimerkiksi jos tekee vaikka työkseen jotain, mitä ei halua tehdä, niin se on vähän just sillä, että suostuisit siihen, että sua pannaan perseeseen ja silleen niinku, että okei, että se no niinku just sillä, että se niinku haluat periaatteessa niinku, että sä oot silleen, että no okei, että mä en halua kuollakaan, niin mä suostun siihen, että mua pannaan perseeseen, niin mikä on tämän ihmisen määritelmä, mä näkisin, että se on huora, mutta
Mutta sitten jos sä taas haluat tehdä sitä, mitä sä teet, niin se olisi taas ihan eri tilanne. Mutta se, että jos sä teet jotain, mitä sä et halua, ja silti teet sitä, niin kannattaa ehkä miettiä, että minkä takia sä teet sitä, mitä sä et halua tehdä. Ja tälleen, niin se on just se, että just tää, että ihmisillä on sit monia tapoja saada sut haluamaan sitä, mitä ne haluaa, ja sit jos sä et suostu, niin sit suuttuu sulle, on sit silleen, no vittu, että mä pakotan sit sitten, tai sitten jos ne ei voi pakottaa sua, niin sit ne on silleen, että no vittu, että sitten tää tyyppi se pitää saada pois päiviltä tai jotain. Että sitten ihmisten viha, niin jos sä et suostu tekemään sitä, niin mitä ne haluaa sulta tekemään, että sä teet, niin se sitten voi mennä ihan överiksi, mutta kuitenkin. Niin tässä on nämä pari esimerkkiä. Elikkä tavallaan just kun Raamatus on tämä niin kertomus tästä Edenin puutarhasta, siellä on tämä. Se on tää käärme sitten, joka sanoo Eevalle sitten, että ei tästä, kun siinä tulee just se, että Eeva ottaa hedelmän sen takia, koska se ei varmasti tapa, siinä on se epävarmuus. Jos se tappaisi varmasti se hedelmän syöminen, niin silloin Eeva ei luultavasti ottaisi sitä, mutta kun siinä on se epävarmuus, sitä ei tiedä. You shall not necessarily die, niin sitten se niinku tavallaan sen takia ottaa se, ja sitten Eeva huomaa, että tämä on hyvä juttu, ja sitten tarjoaa kans sitä sille niinku Aatamille. Mut se, että miksi ne alun perin, niin että halusko ne syödä sen, että tavallaan, että Jumala sanoi, että älkää syökö sitä, ja sitten Saatana sanoi, että syökää sen, niin halusko Eeva tai Aatami periaatteessa kumpaakaan, halusko ne olla syömättä sitä tai halusko ne syödä sen, niin mä näkisin itse sen silleen, että itse asiassa, että Eeva ei halunnut syödä sitä, eikä se myöskään halunnut olla syömättä sitä, tai siis, että se ei halunnut jättää sitä siihen puuhun, mutta se ei halunnut myöskään syödä sitä. Ja sama juttu kans sitten niinku tolle Aatamille sitten, että ei sekään oikeasti halunnut sitä syödä, mutta sitten se ei myöskään halunnut jättää sitä syömättä. Niin just tää juttu, että sitten esimerkiksi jos vaikka kasvatetaan lapsia, vaikka, ja sitten me vaaditaan niitä jotain, että sun pitää olla tällainen, sun pitää saada tää vitun numero jostain vitun kokeesta, että sä olet, että mä hyväksyn sut, ja jos sä et saa tätä näistä paskaa, sen lennät vittu pihalle tästä talosta ja silleen, niin tavallaan just se, että okei, että sä heitä tämmösen vaatimuksen jollekin ihmiselle, että se pitää olla tietynlainen. Ja sulla on se halu. Sulla on se halu, sä haluut, että se on tietynlainen. Ja kun se ei ole semmonen tietynlainen, sit sä vittu suutut silleen ja lyöt sillä piiskalla sitä vittu kersaa silleen, että vittu kusipää, että saatana, että sä oot saanut vittu 10+, että mitä vittua, että sä oot saatana 9.5, vittu mikä loser, ja silleen, että mä oon oikeesti tälle onkaan tämmösiä vanhempia vielä olemassa, mutta varmaan jossain päin maailmaa, en tiedä onko Suomessa, voi olla Suomessakin, mutta just tälleen, että miettikää nyt ihan oikeesti, että miten niinku tavallaan posketon tilanne tollainenkin on, mutta just se, että se aikuinen haluu jotain, ja sit se lapsen pitää palvella sitä. Mutta sitten siinä on just se mielenkiintoinen juttu, että se niinku tavallaan, että onko silloin kysymys vähän niinku tämmöisestä, niinku tunteeko se ihminen silloin tuleva sitten periaatteessa raiskatuksi, vai että mitä jos se lapsen sais haluamaan myös sitä, että jos, että vittu, että mä haluan saada se kympi, niin silloinhan se ei sitten tarvitsisi silloin saatana piiskata sitä vitun lasta silleen, että ei sitä tarvitsisi piiskata sitä lasta tekemään mitään, jos se haluaisi myös itse sitä, mitä sä haluat, että se haluaa. Niin tämän takia on ihan vitun mahdotonta saada mitään hyvää tulosta aikaiseksi niin kuin piiskaamalla toisia ihmisiä niin kuin tekemään jotain. Se ei vaan tule toimimaan, niiden pitää haluta sitä itse yhtä paljon tai niin kuin enemmän sitten, koska muuten me saadaan vaan hyvin semmosia puoliperseytyy tuloksia, että jos ihminen haluaa itse sitä hommaa, eikä kukaan toinen ole sitä siihen niin kuin pakottanut, mutta just tämä, että mistä tietää sen, että onko joku toinen sitten onnistunut manipuloimaan tai jotenkin säätämään sen halun siihen, että se ihminen haluaa olla jotain ja tehdä jotain.
Niin, tämä on vapaan tahdon just suurempi kysymyksiä sitten, että tavallaan, että mä en tiedä sitten, kun on tää niin kuin, että tavallaan just se, että niin kuin, kun on tämä seduction käsite, että se käärme, niin käärme sitten, niin käyttikö se sitten seductionia siinä, että se Eeva sitten niin kuin söi sen vitu omenan sitä puusta, niin en tiedä silleen, että niinku, et oliko siinä kysymys siitä, että et Jumala käski ja sitten tuli toinen, joka käski ihan toisiin, ja sitten just se, että kun Eeva ei osannut ajatella omilla aivoilla, kun oli nainen, ja sitten kun Adam ei osannut ajatella omilla aivoilla, kun oli mies, niin tuli just tää niinku juttu, että sitten kun tuli uusi herra, joka käski, että teepäs eri tavalla, niin sitten vaan toteutin sitä uutta johtajaa sitten tänne. No, tää on just tää sama juttu, just mikä on ihmiskunnassakin, että just, niin, että kun tulee uusi johtaja, niin sitten totellaan sitä, ja sitten tulee joku vähän parempi, niin sitten totellaan sitä, ja sitten aina totellaan jotain. Mut niinku tottelu just, että niinku totellaan. Että se tottelu, sitähän siinä halutaan, jos niin kuin on joku vaatimus jonkun ihmisen suhteen, ja silleen, että mä haluan tuolta nyt jotain, ja sitten jos mä en saa sitä, niin sitten mä niin kuin käytän jotain, tai siis pääasiallinen tarkoitus on se, että mä saisin se haluamaan sen, mitä mä haluan, että se tekee, että se tekisi sen omasta halustaan sitten, mikä on just hypnoosin tarkoitus tavallaan, että voisi ajatella silleen, että kun me täällä ihmiset eletään, niin tää on just tää, että on nämä ihmiset, jotka sitten nämä ne rikosten piikkiä, on just se, että okei, raiskaukset, ja sitten on nämä, että kun joku ryöstää jonkun, niin nämä on just sellaisia rikoksia, koska se toinen tekee sen sun niinku tahdon vastaisesti, se niinku tulee väkisin ottaa sulta jotain. Ja se on niinku sitten huono juttu, mutta sitten jos se toinen ihminen saa sitten ympäri puhuttua ja silleen niinku huijattua sua tai kusettua sua tai veivattua sua sieltä sun pääkuupassa niin, että sä alat haluamaan siitä sen, mitä sä haluaa, niin sitten just siinä tulee se, että mistä tietää. Niin mä näkisin, että ei nämä asiat välttämättä ole niin erilaisia edes. Että ei siinä välttämättä ole mitään hirveästi eroa siinä, että aivo pesee jonkun toisen haluamaan sitä, mitä sä haluut, verrattuna siihen, että sä vaan menisit ja ottaisit sen siltä väkisin. Että en mä tiedä, että onko näissä silleen hirveästi eroa, kun mä näkisin sitten kummoskin kyse vähän tämmöistä raiskaamisen kaltaisesta käytöksestä sinänsä. Mutta sitä on hankala just sanoa sitten, että tavallaan, että mut sitten siinä tulee se, että kun mä sanon näin, niin voisi sitten sanoa myös toisinpäin, että sitten kun jos niinku väkisin ottaa jotain toiselta jotain, niin voisiko sanoa, että siinäkään ei sitten hirveästi eroa niinku siihen, että sitten manipuloisi sen, tai niinku, että jollain tavalla se olisi väännetty sen ruuveen ja arvoja niin paljon, että sitten se ajattelisi, että minäpä tein sitten näin, kun toi tyyppi haluaa, mutta siinä tarvitaan jo enemmän järkeä. Siinä ei ole kysymys, niin kuin, tai niin just se, että siinä tarvitaan tätä voimaa, mikä tulee täältä päästä, eikä niin paljon sitä voimaa, mikä tulee niin kuin silleen, että jos menee vaan toisaalta tätä ryöstää silleen, niin se on aika grude way silleen niin kuin ottaa toisaalta jotain. Ja sitten tässä tulee just se, että jos oot totuuden etsijä, niin nämä on vähän sellaisia juttuja, että okei, että maailmassa selviytymistä just vaatii tämmöistä aika tämmöistä raffia peliä ja toisten kusettamista, manipulointia ja piilouhkailua ja kaikkea tämmöistä sitten, mutta just se, että jos oot totuuden etsijä, niin nämä kaikki kysymykset tulee vähän niin kuin esille siinä mielessä, että okei, että jos mä haluan elää totuudellisesti, niin jos mä vaan menen sanoa ihmisille, että mun pääasiallinen tarkoitus on ottaa teidän rahat, että mä pysyn hengissä, niin tämä ei välttämättä ole hyvä myyntispiikki sitten. Että tämä on nähdäkseni aika
aika suuri kysymys tässä elämässä, että mikä on se raja, mihin me vedetään se, että mikä on niin kuin toisen hyväksikäyttöä ja mikä on sitä, että jos sä, et varmaan, niin, no siis siinä on just se, että jos tulokset, mitä se toinen ihminen saa jostain asiasta, niin jos ne on hyvät ja parantaa sen toisen elämää, jotenkin sen elämänlaatua, niin vaikka sä tekisit sen silleen, niin kuin, että se ei välttämättä tiedä kaikkea, mitä sä teet sille ja sitä kautta se rupeaa tekemään jotain, mitä se kans haluaa, että se tekee, mutta jos se parantaa sen elämänlaatua jotenkin silleen, että se kokee olevansa tyytyväisempi, ehkä onnellisempi ja muuta, niin mä näkisin, että silloin välttämättä se ei ole se, kyse ei ole semmoisesta niinku hyväksikäytöstä, vaan että kysymys on enemmän sellaisesta niinku, mitä nyt selvittäisi. No siis kysymys ei ole silloin hyväksikäytöstä, vaan enemmänkin sellaisesta niinku, mitähän vittua se sitten olisi. Se voisi olla semmoista hyvän tahtoista aivopesemistä sitten, että hyvän tahtoinen aivopeseminen on just sit sellaista tavallaan, että käytetään näitä metodeita, jotka on niinku, niinku pimeimpiä, mutta toisaalta valjastetaan ne niin, että toiseen ihmisen elämästä tulee parempaa ja sitten just se, että okei, että aivopesien näkökulmasta on, joku asia on parempi, niin sitten kun se toisen ihmisen elämä menee siihen suuntaan, niin hän kokee, että okei, tämä on nyt parempi kuin ennen. Mutta niin kuin, kuitenkin ymmärrätte sen, että on myös semmoisia ihan niin kuin subjektiivisia paremmuus, tai niin kuin objektiivisia, niin, että objektiivisia paremmuus niin kuin ihmisen elämänlaatuun liittyen, että jos ihmisen elämä vaikka hyppää siitä, että se ryyppää vitusti ja sitten on vitun masentunut ja sitten sä vähän veivaat sitä ja sille ja sitten siitä tulee, että se elämä rupeaa menee vähän parempaan suuntaan, se ei välttämättä aina niin masentunut eikä ryyppää enää niin paljon ja silleen, niin sitä automaattisesti totta, hänen hyvinvointinsa on parempi silloin, että vaikka käytettäisiin metodeja, jotka on niinku periaatteessa niin kuin pimeät siinä mielessä, että ne on manipulatiivisia ja aivopesuun perustuvia, niin silloin ne metodit on silti nähdäkseni niin kuin hyväksyttäviä, koska se lopputulos, joka saavutetaan, niin on tämän ihmisen hyväksi sellaisessa mielessä, että hänen elämästään tulee niin kuin helpompaa siinä mielessä, että siinä ei ole niin kuin enää niin niin kuin, ja vittu, tästä päästään siihen kysymykseen, että voiko sanoa, että sitten jos joku ihminen on ollut vaikka alkoholisti ja hänen elämänsä menee toiseen suuntaan, että voiko nyt absoluuttisesti sanoa, että hänen elämänsä on muuttunut paremmaksi. No, vittu hankala kyllä sanoa, en, no siis... Kyllä varmaan, mutta et voi, niin, että voiko oikeasti. Et kun hypnoosi esimerkiksi perustuu hyvin pitkälti just tämmöiseen subliminaaliseen, että näkisin, että hypnoosi on tehokkaimmillaan silloin, jos sä niinku haluut jotain, sulla on joku goalin mielessä, ja sit sä etsit jonkun hypnoosisessio, joka niinku jeesaa sua siinä goalissa. Et esimerkiksi jos sä haluut vaikka päästä yli vaikka prokrastinaatiosta tai miksi sitä nyt sanotaan, asioiden lykkäämisestä, ja sä etit jonkun hypnoosivideon, joka niin kuin käsittelee prokrastinaation ylittämistä hypnoosin avulla, ja siinä joku tyyppi sitten hypnotisoi sut ja sitten asettaa sun alitajuntaan tämmösiä tavallaan niin kuin tämmöstä ohjelmaa, joka sitten muokkaa sun käytöstä, koska hypnoosilla käytöksen muokkaaminen on, niin kuin, se on ihan vitu kuumottavaa, miten tavallaan automaattista hypnoosilla käytöksen muokkaaminen voi olla, että miten niin luonnolliselta se tuntuu periaatteessa sitten, että ihan niin kuin tekis omasta tahdosta jotain asioita silleen, että tajuu vaan, niin kuin, että vittu, toi voisi tehdä paremmin, mutta sitten kun kelaa taaksepäin, niin on silleen, että ei vittu, se on siinä hypnoosissa, jonka mä kuuntelen. Ja silleen, että ei vittu, että se johtui siitä, että mä tein tuon asian noin, niin se johtui siitä hypnoosista. Tavallaan, että sun mieleen asetettiin semmoinen ohjelma,
niinku, että sä menit, sä katoit nämä ohjelmistot, mitä siellä sanotaan, että ei kannata mitään hypnooseja, mihinkään hypnooseihin ei kannata luottaa sellaisenaan, vaan kannattaa researchaa niitä asioita. Koska hypnoosilla voi myös niin kuin mainstream media esimerkiksi tekee, niin hypnoosilla voi myös tehdä ihmisen elämästä negatiivisempaa ja saada hänet tekemään negatiivisempia asioita. Ja tämä on sitten huonoa hypnoosia. Tätä ei kannata suosioita, mutta hypnoosi on työkalu. Mutta se, että jos hypnoosin avulla saadaan ihmisen elämä niin kuin enemmän siihen suuntaan, mihin sä itsekin haluaa mennä, niin silloin se on vaan semmoinen, niin kuin, että tässä on kysymys vaan siitä, niin kuin, että tälleen ihmisen tajunta vaan toimii. Että kun me asetetaan siinä tämmösiä niinku suggestioita, niin loppujen lopuksi se toisen ihmisen käytös sitten muuttuu just näiden suggestioiden avulla sitten. Että tavallaan hypnoosi ja seduction on vähän niinku sama asia periaatteessa, koska seduction, mä näkisin, että seductionissa on just se juttu, että okei, että jos kysymys on vaikka niinku tämmöisestä mating-jutusta, niin luultavasti on se, että kumpikin puoli haluaa samaa asiaa, mutta sitten jos toinen tai molemmat puolet osaa niin tämän seduction gamein periaatteessa, niin silloin se homma sujuu paljon sulavammin silleen, että siinä ei ole sellaista niin pykimistä silleen, että näkisin, että siinä on sitten kysymys niin seductionista, niin voisi sanoa, että se on sitten enemmän hypnoosia niin siinä mielessä. Siinä mielessä. Ja hypnoosissa ei ole ikin kysymys pakottamisesta. Pakottaminen ei ole niin hyvä tapa saada ihmisiä muuttaa niiden käytöstä. Mutta se on vain yksinkertaisesti se helpoin ja varmaan kasvatuksellisesti se, mitä vanhemmat just eriten yrittää tehdä, just pakottaminen. Ja sitten on tämmöinen tunteiden manipulaatio just uhkailulla ja sitten tämmöisen lahjomisella ja tällaisella, mutta niinku just sen takia, että koetaan, että lapsi on niin tyhmä, että hän ei ymmärrä omaa parastaan, mutta kysymys ei välttämättä ole lapsen omasta parastaan, vaan siitä, että aikuisella on joku mielipide siitä, että mikä on parasta lapselle ja silleen hän haluaa ajaa sen oman visionsa sitten tämän lapsen kuuppaan sitten niinku sitten tällaisella pakottamismentaliteellä, että lyödä sitä saatanan lasta sitten sillä piiskalla sitten silleen, mutta kun se ei vaan vittu toimi, se on aika paska tapa kasvattaa sitten kersoja, että niistä tulee vaan semmosia, joko semmosia hyvin keskikertaisia tai sitten sellaisia, jotka on tosi auktoriteetti niinku vastasi. Tai semmosia niinku hyvin semmosia niinku rebellöys, koska ne rupeaa niinku kapinoimaan kaikkea vastaan, kun niitä vituttaa se sellainen niinku käskyttäminen. Tälleen, tää tästä vaikuttamisesta, tää vähän harhaili, mut ei se mitään, että tää tällainen uusi leveli nyt tähän, mut okei, kiitos tästäkin.